mä oon aina halunnut hirveästi toisten ihmisten rakkautta nuorena. Ja oikeastaan viime aikoihin saakka. Ja se on pakottanut mut käymään läpi sellaisia hirveän kipeitä kokemuksia. Se on asia, jota mä en niin kuin koskaan lakkaa ihmettelemästä, että miten suuri se seksuaalisuuden voima jotenkin on meissä ja meille. Ja musta tuntuu, että ihmiset ei jostain syystä tunnista pyhää sen kohdatessaan.